when you want to get off the darkest ground. The gravity pulls you straight down. Sinisikymmentä kolme, miten lähtee nyt sitten keihä, se lähtee sieltä vinhasti ja lähtee pitkälle ja korkealle ja tulee pitkälle, tulee hirmuisen pitkälle ja nyt se tulee se 90 kaari sieltä. 23 ja piiska rävähtää jälleen ja pitkämäen keihäs tulee, meen!